Haluatko runsaammat ripset? 3 kertaa runsaammat. Uusi L'Oreal Mascara Volume Sim. Ceramide R vahvistaa ripsiä. Ripsistä tulee 3 kertaa runsaammat. Pehmeät ja siistit. Katso, ripseni ovat 3 kertaa runsaammat. L'Oreal Mascara Volume Sim. L'Oreal, olen sen arvoinen. Kokataan Kallen kanssa Lauttasaaressa. Mitä sä muuten meinaat tehdä mulle tänään, kun sä kirjoitit mulle kirjeen? Niin, mutta onks sun sen mukana? Oliko siinä se ohje mukana? Oi, siinä oli tarvikkeet. Tehtäisikö me tänään jotain lihapataa? Vaikka. Pannaan niitä kanttaralle ja sinne. Joo. Niin, kato, mä opetan sulle tänään, niin sä voit sit iskälle opettaa ruoanlaittoa. Niin. Hei Kalle, kerros mulle, mistä sä tunnistat hyvän lihan? No mistä? Sehän tunnistaa siitä Atrian laatulihamerkistä, mikä on siinä pakkauksessa. Kerros, mitä susta tulee iso? Tuleeko susta kokki niinku mustakin? Musta tulee leeka-insinööri. Alkoi. Keksejä. Paastaria. Limpparia. Sen kokoinen väritelevisio. Esta Panasonic. HK:n leikkeleet ovat lihaisaa tavaraa. Iso expert Johan Kone, halli Jyväskylän keskustassa.